havaittuja ovat ne, että
Itse mun menee tähän hengittämisen, miettimisen ja järjettömyys energia. Eikä mä edes tiedä, kun joku sanoi, teitsä siis se henkilö, että hän tähän häiritsee se, että kun hän ihan kuuntelee sitä, kun mä hengitän niin kuin suun kautta enkä nenän kautta. Mutta nyt mua niin kuin tää nenän hengitys kuuluu mun mielestä aivan yhtä lailla kuin se suun hengityskin. En mä tiedä, mä oon jotenkin moniongelmainen nyt tässä asiassa. Ehkä mä vaan teen silleen, kun tuntuu hyvältä. Pahoittelut siitä, että en osaa hengittää niin kuin ASMR-artistit hengittää. Eikä mun pitää vähän kuulostella noita kanssa ASMR-artisteja, että miten ne hengittää. Tää on yllättävän työlästä itse asiassa tää kuiskuttelu niin kuin äänelle ja hengitystekniikalle. Eli niin kuin tuntuu, että tää on aika raskasta. Helpompi jos puhuu niinku ääneen. Tai soft spoken tulee itse asiassa tehty aika vähän. Ainoa joka mulla on selvästi soft spoken aamu on Dr. Barry Hill. Häneltä tulee itse asiassa julkaisenkin videon tänään. Mitä muuta me tänne tyttären huoneeseen hankin? Niin ei oikeastaan hirveästi mitään niin kuin huonekalutyyppisiä juttuja muita. Toi taustalla näkyvä rehu tuossa noin, niin se on ehkä ensimmäinen muovikukka, minkä olen ikinä ostanut. Mä en tykkää muovikukista. Mun mielestä se pitää olla aito, tai ei mitään. Mutta tää mun tyttären huone on pohjoiseen. Ja täällä ei oikein niin kuin tavallaan valo eikä riitä. Ja aika usein ne kasvit, mitä mä oon tänne hankkinut, niin ne on heittänyt veivinsä. Niin nyt teen sitten poikkeuksen. Täällä on nyt tällainen muovipamppu. Tämmönen. Rutiakin. Mistä tulikin mieleen, niin että Australiassa meillä kasvoi tuossa pihalla pamppu. Siellä kasvoi oikeastaan kaikki, mikä tahansa kukka mikä oli, niin se oli vaan sellaisella hei, mahtavaa, ihanaa aurinko vaan, jee. Että niitä vaivasi enemmän se kuivuus siellä, että niitä piti muistaa kastella. Hei, sitten toinen asia, minkä mä huomasin. Meidän Australian koti on tullut myyntiin. Me asuttiin tuolla Australiassa semmoisessa tosi isossa omakotitalossa, missä oli pieni uima-allas ja oliko se mekin 300 neliöä. Niin nyt se on tullut myyntiin. Mä voisin ehkä laittaa linkin tähän alapuolelle, jos mä nyt vaan sunkin muistan. Niin voitte käydä katsomassa sitä, jos teitä kiinnostaa. Hintapyynti on 800 000. Joka on noin 540 000 euroa. Asunto on itse asiassa aika vanhaa, se on niin kuin rakennettu 1980, mutta se oli tosi toimiva. Ja mielestäni aika hyvässä kunnossa niin kuin siihen nähden. Mä en ole itse asiassa varma, että onko se niin kuin kuinka alkuperäinen se oli, mutta me kyllä tykättiin niin kuin asua siellä, se tuntui meille tosi kodilta. Se, minkä mä nyt vaan huomasin, että kun mä katsoin niitä kuvia, niin oli vähän hankala katsoa niitä kuvia, että mulla tuli vähän haikuli. Ehkä sen takia, niin kuin, että mä kaipaisin takaisin Australiaan, vaan ehkä enemmän sen takia, että toi elämä siellä, niin kuin, se oli niin kuin yhden aikakauden juttu. Meidän lapset niin kuin kasvoi 2,5 vuotta Australiassa ja oppi kielen ja kävi koulua ja oppi kulttuurin ja saivat tietyllä tavalla olla ehkä vähän lapsia vielä siellä enemmän kuin mitä he saa täällä Suomessa olla. Esimerkiksi mun vanhin tytär, kun se tuli tänne näin, niin yhtäkkiä en ole pakko ruveta meikkaamaan. Hän olisi
mille luokalle siirtyi tänne. Australian koulussa hän ei saanut meikata. Siellä ei saanut siis käyttää meikkiä, eikä kaikilla oli kouluuniformut ja muut. Niin sä ehkä sait olla vähän enemmän lapsi siellä. Ja jotenkin mulla eikä ole niinku aikeus siihen liittyen, että se oli sen aikakauden loppu. Se meni yllättävän nopeasti, sit kuitenkin se 2,5 vuotta. Ihmisen elämän aikajänne on yllättävän nopeeta sinkoilua sit kuitenkin. Ja tavallaan ne asiat ja se hetkestä nauttiminen, niin pitäisi olla aika parempi siinä. Pitäisi ehkä enemmän pystyä niin kuin elämään hetkessä ja nauttimaan vaan niistä yksinkertaisista jutuista. Mä en halua takaisin Australian. Tää ei ole siis sellaista niin kuin ajatusta. Mä oon oikein tyytyväinen ollessani Suomessa, mutta mä jotenkin niin kuin, se oli semmoinen omanlaisensa hetki. 2,5 vuotta. Ja ne itses meidän lapset tosi tiukaksi yksiköksi. Enkä mä oikeastaan mitään muuttaisi. Mä tekisin samat asiat uudestaan. Vaikka korona ja kaikki muutkin iski kimppuun, niin mä silti tekisin kaiken samalla lailla. Lähtisin sinne. Se oli yksi turvallisimmista paikoista ollut siellä korona. Ja meidän lapset saa jotain ainutkertaista, joka ei varmaan ikinä niiltä poistu. Mun mielestä tuolla vähän väläyteltiin tuolla miehen firmassa vaihtoehtoa, että se saattaisi olla uuttakin komennusta ehkä jossain vaiheessa tulossa, mutta mä olin ihan sille, pitää antaa ajan kulua. Pitää miettiä, että onko valmis ottaa lapset tästä pois niin kuin nyt tästä Suomen yhteisöstä, minkä hän taas niin kuin joutunut tietyllä tavalla uudestaan luomaan. Ja sit ihan vaan se, että pitäisi niin kuin itsekin repiä itsensä täältä ja mun töistä ja muista, että toki mä voin yrittää etsiä oman alan töitä sitten sieltä Etelä-Amerikasta, jos me sinne päädytään, mutta tuntuisi vähän kaukaiselta. Tässä ehkä vaan miettiä sitä kokonaan uusia urasuuntauksia. Mutta nyt ei tosiaan olla menossa minnekään. Täällä laitellaan ja rapsutellaan meidän asuntokuntoa. Seuraavana tulee sitten toi mun pojan huone, joka me tehdään, mutta antaa edes nyt riepupienten vähän sairastaa tuossa rauhassa. Aika kuitiksi vetää tommoset pikkuriiviöt, kun ne ei saa syötyä mitään tai juotua mitään niin kuin ensimmäisen vuorokauteen. Kaikki tulee vaan ulos ja sitten jotenkin hitaasti tällä kertaa tää palautuu. Vähän erikoinen tilanne. Mutta joo, tämmöisin ajatuksin ja tämmöisellä pikaisella remppakertauksella nyt niin sanotusti mentiin sisään. Mä en tee tästä videosta hirveän pitkää, kun mun pitää ladata tää sitten tonne Dropboxiin ja sieltä ladata mun edittiin ja editissä editoida ja lisätä mahdollisesti tai videoita, niin se on aika oma suonsa, niin ehkä mä nyt vaan sitten teen tämmösen vähän lyhkäisemmän videon tästä pikkurempasta, päästä vähän tutustumaan ja katselemaan, että minkälainen tästä tuli. Joo, mulla on aika paljon, te olette laittanut mulle, mä kysyn tuohon Instagramin puolella, tai ja Berryl ASMR puolella, että mitä videoita te haluatte, ja ihan hirveän hyviä ideoita on tullut. Mulla on tuolla monta teidän ideaa jemmassa, joita mä tykkään toteutella. Tuntuu jotenkin erityiskivalta tehdä semmosia videoita, mitä te just toivotte ja pyydätte. Että se on niinku vuorovaikutusta teiltä minulle, minulta teille. Myöskin ajatus siitä, että miten kauniisti te kommentoitte ja kannustatte asioissa, jotka on ollut aika haastavia ja vaikeita eikä tällä hetkellä. Liittyen just siihen mun kaverin kuolemaan ja näin, niin
Toisillemme, niin tämä on jotenkin helpompaa.